Moi, mä olen Jan Holst, Novetoksen valmentaja ja business coach. Vuosien mittaan mä oon työskennellyt monissa erilaisissa organisaatioissa johtajana, asiantuntijana ja yrittäjänä. Nyt Novetoksesta mä olen löytänyt mun intohimon johtamisen kehittäjänä. Mua kiehtoo menestymiseen vaikuttavat tekijät. Miksi jotkut menestyy ja toiset ei? Miksi toiset pääsee aina sinne huipulle asti ja toiset jää puolitiehen? Huipulla erot on tosi snadeja. Oli kyse sitten urheilusta, taiteesta, politiikasta tai liikemaailmasta. Lahjakkuudella on kyllä oma kiistaton vaikutuksensa, mutta huipulle pääsee kyllä vaan kovalla duunilla. Tuolla huipulla taitoerot on usein tosi marginaalisia, eikä ne ole enää kovinkaan usein ratkaisevia. No mikä sitten ratkaisee menestyksen? Johtamisessa kriittistä on saada motivoituneet ja osaavat ihmiset kukoistamaan ja pelaamaan yhteen. Mutta jotta tämä toteutuisi, me tarvitaan 5 asiaa. Me tarvitaan merkityksellinen visio. Me tarvitaan kehittymishalua, osaamisen jakamista, vastuunkantoa ja me tarvitaan luottamusta. Ja nyt kun nämä 5 on kaikki kohillaan, me ollaan valmiit panemaan itsemme likoon, laittamaan all in. Nyt matkalla kohti visiota me tullaan kohtaamaan sitten vastoinkäymisiä ja erilaisia haasteita. Silloin me tarvitaan sisua ja sinnikkyyttä. Meidän pitää oppia meidän virheistä ja meidän pitää ylittää meidän omia rajoja. Lopulta menestymisen ratkaisee henkilöiden ajatukset ja asenteet. Me haluamme tehdä, oppia ja mennä eteenpäin. Joka päivä, olosuhteista riippumatta. Niistä menestys on viime kädessä kiinni. Huipulla asenne ratkaisee.